Hei, tässä viesti, joka on kaikille teille tärkeä. Hiljattain teille kaikille tuli viesti, jossa teitä kehotettiin klikkaamaan mukana olevaa linkkiä. Tämä on niin kutsuttu phishing mail, ja tällä kalastellaan henkilötietoja. Miten voisimme sitten jatkossa varmistautua siitä, että mailit ovat tällaisia phishing-maileja? Ensimmäiseksi, jos teitä pyydetään klikkaamaan, niin se on jo osoitus siitä, että tässä ei ehkä ole kaikki ihan kohdallaan. Vaasan kaupungin tietohallinnosta ei koskaan lähetetä sellaisia maileja, missä pyydetään klikkaamaan, vaan kerrotaan, missä löytyy tietoa jostain tärkeästä asiasta. Toiseksi, jos tässä on linkki, niin voitte nuolella osoittaa sitä, ei napsauttaa, ei klikata, vaan ainoastaan osoittaa, jolloin selaimen alareunaan tulee se osoite, mihin tämä linkki vie. Tässä tapauksessa tämä linkki vie brasilialaiselle palvelimelle, ja siellä näitä henkilötietoja on sitten kerätty teiltä. Kolmanneksi, jos tämä kieliasu aiheuttaa vähän epäilyksiä, niin sekin on vahva todiste sille, että kaikki ei ole niin kuin pitäisi. Tässä mainitaan yliopiston henkilökuntaa, ja vielä Vaasan kaupungilla ei ole sellaista omaa. Tässä mainitaan myöskin tietotekniikan toimistoa, sellaistakaan meillä ei ole. Joten pidä aina mielessä, jos tulee merkillinen maili tuntemattomalta tai tunnetulta, jossa pyydetään klikkaamaan, niin se on ensimmäinen varoitusmerkki. Toinen varoitusmerkki on, mikä on tämä linkki ja mihin se vie. Ja kolmas varoitusmerkki on tämä kieliasu. Tämän avulla voit siis löytää näitä meilejä, ja jos löydät, varoita aina työkaverisi.